Tervetuloa Tallin uuteen videoon. Mitäköhän mä tekisin tällä kertaa? Ihan tuohon tippuu jotain. Au, se oli kivi. Madonna. Erika on Bobin selässä. Ja Elli istuu. Jarkon kuvakulmasta. Moi Bob. Moi Donna. Moi Bob. Voitko mennä iskä pois? Erika ihan oikeesti. Joo, mennä pois. No niin, ja nyt on siis Tallin esittelyvideo. Joo, mä näytän vähän täältä eläimiä ja hevosia ja kaikkia. Ja minä nyt siellä. Eli tästä. Sisälle. Tää on vähän sotkusta. Moi Leo. Eli tässä on siis joulukoristeita vieläkin. Ja sitten tässä on jääkaappi. Sieltä löytyy kaikkea. En kerro mitä. Ja sitten tässä on kissa. Sitten tuolla on vielä piparitalo, joka on feikki. Sitten mennään ulos. Ja siis tässä on meidän talli kokonaisuudessa. Oi ei ollut. Joo. No niin, ja mennään seuraavaksi varustehuoneeseen. Täällä on Raksu odottamassa, toisia koiruliini tuossa ja tuolla on hepat. Ne esittelen kohta. Tämä on kaatunut. Noin. Täälläkin on vähän sotkus. Täällä on just pitkin aikoihin. Ja huomaan tehnyt tuon satulatellineen itse. Tämän. Niin, ja sitten mies mentäis seuraavaksi. No tuossa on ainakin Brianna. Ja tuolla on remppa käynnissä. Joo. Meidän naapuri. Mä en tiedä miten ne rakentaisi, niin varmaan jotain huvipuistoa. Ja sitten mä haluaisin näyttää vähän Erikan kuvakulmista, joka tuolla on Bobin selässä. Tuolla. Tuo. Mä laitan tämän kameran niin kuin mun hatun päälle. Ja tää kamera on sitten mun hatun päälle. Mä en oo oikeesti näin korkea. Otan sen vähän paremmin. Niin Bob. Ja pitää este. Tää on aika korkea. Mutta eiköhän mi päästä. Hyvä! Au! Tuo kamerakin meni. Ei. Au!
ihme, että ne tippunut? Otanpa tuon kamera tosta. Joo, Bob ei lennä. Se vaan meni jotenkin hassusti tolleen toi kamera. No niin, Bob. Ei heinää nyt. Toi kaatui tuolta. Laitamme se takas. Se laitettiin jo. Joo, mä katkasin ton kameran tuohon, niin sen takia se vaan hävisi tosta. Okei. Otan vähän vauhtia. Ootapa hetki. Kamera hyvin. Noniin. Wow, oli iso kamera! Moneskohan kertaa kamera tippu? En mä tiedä. Mennään vähän tänne katsomaan. Okay. Ei ole mitään ihmeellistä, kun vaan värittyä nurmea. Joo, värittyä nurmea vaan. Ja joo. Nyt mä menen esittele paikkaan. Noniin. Bob. Ota siinä. Noin. Tuus. Mitäköhän tosta ottais tämä? Mitäköhän mä ottaisin? Tuolta banaania.